Morjesta vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon pariin eksynyt. Ja tervetuloa Vantaalle kuuntelemaan mun höpinää mikrofonilta. Ja hei, lähdetään suoraan liikenteeseen. Mitä sitä turhaa höpisen? Mä koitan ajaa aika kovaa ja katsotaan, miten ne tulee menemään. Lähdetään tähän pääsuoralle. Otetaan hyvin tosta linjaa ja mä en tiedä mitä mä juttelen, mutta mä koitan jutella. Nyt vedetään ulos mantsalinkut. Hyvän näköistä touhujessa siihen mutka ja auki kaasu. Tää on vaikee, tarkkana nyt siihen syvään uraan. Heti kostautukoilu tarkkana sitä. Aika sisämutki ajetaan jo. Tää loppupäivä nopeampi. Ei, mun piti mennä sisälle. Ei haittaa. Alamäkeä hyvää. Jarrupattiin, mutta koettiin sileen linjan. En uskalla hypätä yli. Nössö, tiedän. Menee pehmeet hiekkaa. Ja kaasu auki vaan. Sillä se kääntyy. Sit siihen uraan. Tää on ihan pirun makees kunnos. Ja sairaan hauska ajaa kyllä läpi. Mikä idea? Ei tiiä. Ulos vaan. Täältä otetaan sisempää. Vaihoinko mä nyt vai ei? Mä en tiedä. Vaihoin. Katsotaan mennä. Tää on vaikee, tässä pitää vauhti yllä. Pitää mennä kovempaa. Mutka. Saanat auki. Mantsamies vetää vähän rossi. Ei oo kauharengas takana. Mutta valot on päällä. Päästäänkö sisältä ohi? Ottaakohan se sisä- vai ulkolinja? Sisä me otetaan ulko. Oho, sehän kisaa meidän kaa. Mä en hyppää. Kiilotaan se tänne. Jaana tauki! Minne se menee? Nyt luista. Ja läpi. Vaan vedetä. Alkaa olla aika rankka. Pitkä video tuo. Ei miksi? Mä luokkaan tohon samaa kohtaa. Pitäisikö niinku miettiä, miten se ajetaan? Tos vedetään ulos. Kaasu jarrupattien ohi. Ei. Ja sit mennään. Tää on vikakia. Mä en jaksa puhua ja vetää sama aika. Mä kuitenkin ainakin omasta mielestä yritän ihan kunnolla tässä. Ja okei, vitsi. Moka. Sitten sisälle. Ja siitä tulee hiljaisia hetkiä teille, mutta tässä joutuu keskittymään kummasti johonkin muuhunkin kuin puhumiseen. Mm-hmm.
hyvin löytää vielä tällaisia sileitä linjoja, jos oikein etsii, eikä tarvi niinku ajaa mitenkään älyttömän hidasta linjaa. Otetaan nyt täältä ulkoa. En mä näe mitään kuin aurinko. Huono linja valita, huono. Sitten tähän. Koetaan mennä tääkin hyvin. Ei vaan mutkaa onnistu, otetaan nyt tää ulkoa. Parempaa tekemistä kyllä. Ja ulos vaan, niin mä en näe yhtään mitään tänne mentäis kun... Aurinko paista silmään. No. Kapeilta. Hei! Se oli sellainen video. Aika hauskaa, aika hauskaa. Toivottavasti mä sain jotain vielä puhuttua, missä saatte jotain selvää. Mä ainakin yritin. Otti koville. Mut hei, kiitos, että katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, niin jätä ihmeessä tykkäys. Mä koitan tehdä muutakin radoa, samanlaista videoa. Se on moro.